Ja tervetuloa meidän kotiimme. Tästä lähtee meidän asunnon esittelyvideo käyntiin. Tulkaa peremmälle. Heti ekana toi hieno lappu, muista avaimet ja valot. Kyllä. Ja sitten kun tullaan tähän, niin avautuu meidän, mikä tää on, aula. Eteinen. Aula eteinen. Ja siitä meidän summeri. Elikkäs tästä, mitä tästä nyt kertois? Sillä avataan ovi tonne alarappuseen. Se on kätevä. Joku voi tietää, joku ei. Siellä pystyy vaikka puhumaan sille henkilölle, ketä siellä alhaalla on. Ja sitten kun käännetään tänne päin, niin siellä näkyy meidän aivan sekaisin olevat takit. Alhaalta löytyy kengät, siellä on potkulautakin, siellä ei paljon potkuta tällä hetkellä. Ja ylhäällä sitten kaikkea roinaa, pipoa, hattua. Pipo ja hattu, se on sama asia. Mutta vielä hanskoja ja kaikkea. Siellä on omat korit, tossa mun ja tossa on Lippiksetkin löytyy sieltä, ne pitäisi olla talvitaloa, mutta ei se mitään. Tuolla potkulaudella me siis mennään Eeliksen vanhemmille, koska ne asuu tässä ihan vieressä, niin jos tarvii käydä. Hyvin pääsee alamäkeen. Ja mitä kaappeja tästä löytyy? Siinä on meidän siivouskaappi tuon peilin takana. Ja tästä löytyy sitten meidän ulkovaatteita, eli ulkovaatekaappi. Ja sitten siellä on myös kartonkin roskis. Sitten käännytään tänne. Tästä löytyy heti oikealta, kun katsotaan sisäpuolta tässä, niin löytyy meidän vessa. Laitetaan valotkin peremmälle. Elikkäs täältä näyttää meidän vessa. Siellä on myös jotain siivoustavaraa ja jotain pesutavaraa tuossa kaapissa. Pyykkikorit kanssa. Sieltä löytyy peilikaapista tietty perusasioita, hammasharjaa, käyttöötöä ja kaikkea maailman tollasta juttua. Siinä vähän haju. Ja siitä löytyy, no mikä toi nyt on, mä rikoin yhden tommosen saippua. Ja joo, ei tässä muuta. Tää on kanssa tosi kiva säilytys, sillä on toi pieni kaappi ja sitten on tämmönen niinku kunnon iso kaappi, missä on kaikki niinku mitkä nämä on? Pyykkivaatteet ja kaikki saippuita ja kaikkea ja sitten perussuihkuja. Ja sitten pesukonehan löytyy noin. Sitä periaatteessa ei tarvittaisi, koska täällä on pesuhuone tuolla alhaalla ja sitä käytetään enemmän, koska käyttää niin paljon vettä ja sähköä. Mutta ja sitten tietty vessanpönttö. Tärkeä osa vessaa. Ja heti eteisestä aukenee olohuone. Tää on meikäläisen mielestä siistein ja paras tila. Tässä on meikäläisen mielestä suht hieno sohva. Sitten löytyy iso TV, koska semmonen piti tietenkin hankkia. Sieltä löytyy pleikkaria ja no on siellä joku Canonin, mikä toi printerikin siellä on. Joo. Sieltä löytyy joulukuusi, minkä Noora on koristellut. Tonttu kattelee sieltä. Mikäs siellä on vielä tuolla takana? Siellä on netti juttu. Nettiboksi. Ja mitäs tästä muuta? Ai niin. Pöytää. Siitä löytyy meikäläisen ai sun. Tästä löytyy meidän semi-uusi hankinta, eli juoksumatto. Koska kun te katsotte tänne ulos, niin aivan hanurista juosta, niin sen takia hommattu juoksumatto tänne, niin mä pystyn treenaamaankin niin kuin talvella. Tai no periaatteessa 9 kuukautta Suomen tästä vuodesta. Ja siitä löytyy meidän sohva pöytä. Onko tää tyyli Ikeasta? Ei, se on Torista. Torisohvapöytä ja täältä löytyy vielä lamppu Ikeasta. Joo, ja sitten villasukkakori. Villasukkakori löytyy täältä ja jatkojohto. Aina pitää olla jatkojohtoja ympäri kämppää. Pitäis ehkä hankkiutu eroa villasukista, koska toi kori on täynnä ja tässähän on siis toinen villasukkakori. Että... Joo, Jesus. Ja verhot tietenkin hankittu mistä muualta kuin Ikeasta. Siitä löytyy... Mitä näistä kertoo? Mä en ole mikään verho-asiantuntija. Siinä no on pimennysverhot, ne toiset ja sitten... Ja siinä on joo. Iso parveke meillä on kanssa, niin kuin todella iso, mutta ehkä mennään sinne myöhemmin. Joo, mennään sinne ihan jossain vaiheessa. Ja meidän kattolampu, mitä me ei ikinä käytetä. Yes. Se ei ole ikinä ollut päällä. Se on koriste ja ruma sellainen. Jep. Ja arvatkaa mistä? Ikeasta. Ei ole Ikeasta. Perhana! Ja sitten kun päästään olkkarista eteenpäin, niin tässä itse asiassa löytyy vielä tämmönen lipasto, niin on helppo heittää kaikki avaimet ja tollaset ja meidän seuraavan vuoden kalenteri. Very nice. Nice. Ei näytetä tuota tavaraa. Keittiöstä heti sohvan vierestä löytyy ruokapöytä. Tää on olisiko jyskystä? Jyskistä. Ja siinä on vain 3 ruokatuolia, koska yksi on tuolla meidän makuuhuoneessa ja sitten jos tulee jotain vieraita, niin se siirtää tähän. Sitten päästään ruokapöydästä eteenpäin keittiöön. Tää on tosi kiva keittiö siitä, että täällä on niin paljon säilytystilaa. Meillä on suurin osa noista ylähyllyistä niin kuin tyhjiä, koska ei meillä ole niin paljon tavaraa.
Tässä on jääkaappi. Pakastin. Oleelliset sitten likainen mikro. Mitäs täältä nyt löytyisi muuta? Pesukone. Tää on itse asiassa just uusi pesukone hankittu, koska vanha alkoi ihan vähän reistailee. Lavuaaria. Airfryer. Vai mikä onkaan. Ei me hirveästi sitä käytä. Tehdään ehkä nuggetteja silloin. Tää paljastaa kaikki. Uusi liesi. Mikä? Induktio. Induktio liesi, joo. Uusi. Jouduttiin heittää meidän vanhat kattilat menee. Joo, jouduttiin hommaa uudet kattilat kaikki, koska vanha asukas oli tehnyt tähän semmoseen särön. Niin sit se oli pakko vaihtaa, mut uuni on vanha. Mut toimiva ja hyvä. Mitäs täältä nyt sitten täältä löytyy meidän hienot jutut ja öljyt ja vedenkeittimet. Hedelmäkorjaukat. Tyhjä. Ja mikä tää on? Tää on. Mikä se on? Patkain. Ei oo. Onko se monitoimikone vai mikä? Sillä oli joku tyhmä nimi. Miks se on monitoimikone? Tai laite. Kumminkin joku kone, millä mä teen leivonnaisia. Joo. Täältä löytyy lääkekaappia ja täällä on tyhjä kaappi. Sitten mennään itse asiassa suoraan tonne toiselle puolelle. Tänne. Tässä olkkarista suoraan katsottuna päästään makuuhuoneeseen. Meillä on vähän joka huone tämmönen oma kuntosali, koska täältä löytyy spinnin pyörä. Sieltä löytyy. Tää oli ennen aika lailla siinä, missä se juoksumatto oli. Mut kun se tuli juoksumatto, tää siirrettiin tänne ja sit jos tuli käyttää, niin se siirretään tuohon olkkariin. Aika ruma, mutta ei me vietetä aikaa täällä, ei tarvita. Täältä löytyy myös meidän toinen TV. Tarvitaan kaksi telkkaria. Kyllä, tämmönen ikivanha Sonin. Tuolla mä oon pelannutkin kyllä. Siinä on kiva sitten, jos menee nukkumaan, niin katsoa jotain ohjelmia tai pelata pleikkaria. Joo, siellä on meidän tietty toinen pleikkari. Että kyllähän molemmilla pitää pleikkari olla. Juu, ja telkkari. Sänky. Tääkin ostettiin silloin, kun muutettiin tänne. Ja toi verho. Se mun on pitänyt siis silittää suoraksi, höyrystää 5 kuukautta. En oo saanut aikaiseksi. Ja sit siellä on meidän hieno toi kuivaustelille, pyykkeen kuivaus, joka tuolla nurkassa piilossa. Ja Eeliksen yöpöytä, siellä ei ole mitään vesipulloja kurassa. Sitten on Eeliksen valtakunta. Eeliksen valtakunta, koska mä en ikinä istu tässä tai vielä aikaa. Eelis jättää olla 99% ajasta. Mun työpöytä. Joo. Siinä on Eeliksen koulutut ja mitä nyt ikinä onkaan. Sänköön vastapäätä löytyy vielä vaatekaapit. Näitkö on itse asiassa ihan sikamonta, mikä on ihan superkiva juttu. Koska on tilaa, vaikka meitä asuu vaan 2 täällä. Niin kyllä ne on kyllä aika täynnä, koska sun treenivaatteet vie kokonaan sen yhden kaapin. Ja sit ylhäällä on kaikki lakanoita ja pyyhkeitä tuollaisia. Tää on tosi kiva asunto siitä, että täällä on niin paljon säilytystilaa. Niin ihan makkarissa, eteisessä, joka paikassa. Se on kiva juttu. Tässä tää meidän asunto aika lailla sit oli. Ei, vielä mennään ulos. Parvekkeelle. Tästä mennään meidän parvekkeelle. Tää on semi iso, tonne on vähän tilaa. Sitten kun päästään tänne toiselle puolelle, niin täältä löytyy sohvaryhmä. Ei ole ihan hirveästi käytetty itse asiassa kertaakaan, mutta joo. Tää on lasitettu, joten todella kiva ja lämmin myös pitkälle syksyyn. Mut ehkä meillä vähän turhaa, ei me tätä käytetä. Ei, mutta on se siisti. On se siisti. Tässä oli siis meidän asunto. Laita ihmeessä kommenttikenttään, että mitä sä tykkäsit tästä meidän asunnosta. Laita myös tilausta kanavalle ja tykkäystä videolle. Kiitos kun katsoit. Me nähdään taas ensi kerralla. Se on moi moi!